When it goes through this, you see there is a light in there. Yeah. So it takes picture each of the component, because if there is no component in the holder, it will go back and take it again. Okay. Oh, we break something. Hienoja koneita. On. Joo, miten se voi tietää? Se on aika yleistä tuo. This is then automatically processed, but still something is there is always an alarm that something is missing or something is wrong, so the guys are just going from machine to machine all the time. Even if this is fully automatic. If somebody tell you that the process is fully automatically, I'm just sitting here doing nothing, it's not true. It's not true. Terve. Terve. Se olisi mainoskatko. Mainoskatko. Car Vertical kaikille tuttu. Jos ei ole tuttu, niin tutustu ehdottomasti. Tässä pikku esittely. Car Verticalilla raportti autosta, mitä olet ostamassa tai sulla oleva autossa. Tällä selviää hyvin auton historia, käyttötarkoitus, onko ollut taksina, matkamittari, rekisteröinti, onko veroja perässä tai onko se vaurioitunut ollut kolarissa, ja jos on, niin kuvia. Jos päätät katsoa raportin autosta, niin käytä koodia BLACKSMOKE, sillä 20% alennusta. Tänään vuorossa Toyota Corolla, 21-vuotinen. On käyttötarkoitus, ole varovainen, ajoneuvo on käytetty taksina. Eli voidaan olettaa, että kilometrejä on reilummin. Kuitenkin kilometrit kaikki ihan ok. Tämä tapaus kerennyt vaan 56 000 olla tien päällä. Sitten on tullut mälli. Eiköhän ole peräajo. Joku aikamoinen pystyraita, että johonkin tolppaan on ajettu. Olisiko ollut liikennettä pyörätiellä? Kiireinen reissu. Kiireinen reissu liikennettä pyörätiellä ja viereen pitänyt ajaa tolppaa. Toivotaan, että ei ole ihmisiä vaihtoehtoja samassa rytäkässä. Kyllä, tämmöstä tänään. Car Verticalista 20% alennusta koodilla BLACKSMOKE. Kiitos. Pysykää kanavalla. Terve. Terve. Mitäs tänään? Tänään voitaisiin käydä läpi vähän tätä meidän sähköpuolta näissä kilpa-autoissa, mukaan lukien varsinainen kilpa-auto ja tämä 123. Joo, ja vielä tää on meidän ensimmäinen video Suomen kanavalla, missä meillä on tää 123 mukana. Totta, 123 ei täällä ole esitelty. Kyllä. Piiloteltu on kyllä. Joo, on. Kiitos ja anteeksi kärsivällisyydestä. Mutta joo. Joo. Videon aihe. Me ollaan nyt saatu yhteistyökumppanuus Ecumasterin kanssa. Kyllä. Meillähän on, niin kuin tiedätte, kilpa-autossa ollut Ecumasterin PMU käytössä nyt jo hetken. Ja nyt myöhemmässä vaiheessa lähti sitten myöskin Ecumaster omalla nimellään mukaan tähän toimintaan. Kyllä. Siellähän näyttää pieni potikka. Joo, tää on PMU Ecumasterilta. Tässä autossa ei ole yhtään ainutta sulaketta. Eikö? Ei. Elikkä meillä on tämä Litebloxi akku täällä, samoin kuin kilpa-autossa. Se pitää sisällään virranmittauksen hallinnan, siellä on syväpurkauksen esto, siellä on virtarajat sekä ylijännitteelle että alijännitteelle. Ja sitten se keskustelee kännyväylällä vielä tämä Ecumasterin kanssa. Okei. Elikkä meillä on virransyöttö PMU:hun
joka yhdellä kaapelilla. Ja PMU sisällä saa jo määritettyä kaikki lähtöjen käyntiin tai tavallaan ohjausajat, voiko sanoa, kun auto startataan, niin vasta siinä vaiheessa laitetaan polttoainepumppujen ohjaus päälle. Ohjataan hehkut, auto lämpenee, niin täällä on asetukset, joilla kytketään ne pois. No. Että käytännössä koko auton sähköjärjestelmä perustuu tähän PMU:hun. Joo. On sitten erittäin hieno tuote. Joo, kyllä. Nyt sitten uutta, mitä on tuotu ensin tähän 123. Ja sitten tässä on todettu hyväksi, niin tulevaksi kauaksi vielä myös kilpa-autoa. Kännäppäimistö, tämä itse asiassa meillä on ollut jo. Joo. Virrat päällä, Joo. mutta... Elikkä tää känväylällä kertoo tiedot, mitä nappia on painettu. Joo. Saa valo-ohjaukset ja käytetään. Mutta nyt myöskin tämä ADU. Joo, kappas täällä. Näyttölaite. Kyllä. Meillä on tämä 7-tuumainen, näitä on tarjolla 5 ja 7-tuumasta ja huhut kertoo, että isompi malli on tulossa Joo. seuraavaksi. Sama kokoinen kuin telkkari siellä kotona. Ei nyt ihan. Ei ihan. Tuossa on optimoitu, se on tuotu mahdollisimman lähelle rattia, että mahdollisimman hyvin näkeisi tuo. Jos se on tavallaan tuolla, se on se syy, miksi se on irti tuolta kojelauasta. Jos on kojelauassa, niin toi ratti peittää puolet. Joo. Mut nyt näkyy koko. Joo, nehän voi laittaa virrat päälle. Virrat päälle, niin Oi. siellä näkyy. Siinä on kaikki oleellinen, mitä Teemun tarvii tietää. Joo. Akun jännitetaso varausprosentteina, vesilämpötila, öljylämpötila, öljynpaine. Ja täällä on nyt tehty herjat ja lämpörajat, eli ylikuumeneminen on estetty nyt, että syöttö ajetaan alas, kun moottorilämpö saavuttaa 95. Okay. Siinä on semmonen vetoaja aloitetaan, niin lämpötila on välillä 75 ja 80. Joo. Ja se veto kestää sen aikaa ja lämpöenergia on niin paljon, niin käytännössä vaikka 95 lopetetaan, Okay. niin sen 3-5 astetta aina perässä kerkee nousta vielä lämpöä. Ja se on se syy, miksi me lopetetaan hyvissä ajoin ja 100. No joo. Ja sillä säästetään moottoria. Joo, ihan ilman muuta. 70% moottoririkoista liittyy siihen ylikuumenemiseen. Joo. Kilpailukäytön sen kestää kyllä. Joo. Siellä se ei ole ongelma se. Ei. Kaikki show-hommat ja testiajot, siellä herkästi ajaa Joo. tavallaan liikaa ja lämmöt karkaa. Mutta nyt ei pitäisi mennä yli Ei pitäisi mennä yli. sen rajan. Ei. Sitten tällä näytössä, meillä on täällä kännäppäimistä, niin on datapuoli. Ui. Sieltä näkee täällä on esimerkiksi Glow 123, eli samaan 2 lähön takaa on 1, 2 ja 3 hehkujen ohjaus. Me nähdään paljon kun ottaa virtaa. Samoin 4, 5, 6. Vesipumppu, valot, polttoainepumput. Meillä on yhdistettynä toinen tavallaan lisäsäiliön täyttöpumppu ja sitten yksi varsinainen linjapumppu on niin lähtee ensin päälle. Ja sitten vasta kun ajetaan kierroksia ylös, eli mennään niin ajotilanteeseen, niin sitten kytketään toinen siirtopumppu päälle, että saa polttoainetuottoa enemmän. Siellä on ekuvirrat, valojen virrat. Sitten se mikä meillä on poikkeuksellista tähän ja siitä pitää Miikalle nostaa ehdottomasti hattua, se on tehnyt ison työn. Meillä on Bossi-eku käytössä. Kyllä. Eli Ekumasterikaan ei ole vielä nähnyt syytä lähteä tekemään dieseliin, Comorailiin ekua, että markkina on vielä niin pieni. Joo. No mehän ollaan pieni toimija sillä markkinalla. Joo. Tämän Bossin EDC15 ja nyt EDC16 järjestelmän kanssa. Eli meillä on Versusta alkuperäiseku, jossa on kokonaan poistettu ajoesto, yksinkertaistettu johotus ja käytetään sitä. Sieltä on puukotettu paljon, että kaikkia tätä dataa mitä näkyy, niin me on muutettu oletuksena se ekutyötä. Kaiken mitä mittaristosta sä näet orikkisautossa, niin se data on känväylällä kaavattavana. Mutta meillä on sinne lisätty syöttömäärät, ennakot, antilogiohjaus, useita asioita. niin ne on tehty muutoksia ekuun sisälle. Mutta Miikan homma on ollut nyt sitten kokonaan konfiguroida kaikki ekuun liittyvä känväylätieto. Eli se on kaikki custom parametrointia. Määrittää mistä väyläosoitteesta tulee mikä tieto, päivitystaajuudet.
että se on konfannut kokonaan, että se EKU juttelee tämän PMUn kanssa. Okei. PMUssa on logiominaisuus. Siitäkin voidaan vähän puhua lisää. Tässä autossa se poikkeaa hieman. Mm. Kun kilpa-autossa on se DL-versio, datalog, Joo. mutta täällä on tämä perusversio, joka on ilman sitä, ja samoin ADU, eli näyttö siinä on ominaisuus sille loggaukselle. Mutta näissä se on niinku ulkoistettu. Tähän autoon meillä on täällä tänne kojelauvan päähän on laittu USB-portti ja meillä on siellä tikku. Eli nämä kaikki laitteet lähettää sen datan ja se tallentaa koko ajan muistitikulle. Ja me nähdään periaatteessa koko kesäajot, pystytään jälkikäteen katsomaan sitä muistitikulta. Myös välissä käytetään sitä pois ja tallennetaan. Joo. Mutta meillä on tallessa kaikki data, kaikki anturidata, mitä me Kyllä, käytetään. kyllä. Siinä on tosiaan, eli mä voin vähän puhua, spoilata meidän omaa projektia. Joo, kyllä. Takaa Instagramissa seurantaa Luminaus Drift Build. Siellä pikkuveli Tapanille Mhm. rakennetaan autoa. Ja EKU-masteri lähti auttaa myös meitä. Eli EKU-masterilla on nyt suorasuihku bensamoottoreihin tulossa GDI Driver Okei. ohjainlaite. Mikä se tarkoittaa? Eli se on, mistä sanoista edes tulee, mutta se on niinkö suorasuihku bensamoottoreihin. Eli normi EKUsta tulee suutintieto, niin tulee niinkö välipurkki, jonka kautta pystytään ohjaamaan näissä solenoidin korkeapainoisuut, missä on korkea avausjännite. Mm. Se on 80 volttia asti. Okei. Sitten sillä se avataan ja sitten pitojännite on normaali 12 volttia. Sillä pidetään se suuti auki ja katkaistaan. Ja sitten lisäksi korkeapaine pumppujen niinkö määrän säätö. Joo. Itseohjaus tapahtuu sen purkin kautta. Niin me ollaan nyt beta-testissä Joo. mukana. Aika kiva projekti. Joo, miten supportissa sanottiin, että mitä diesel, Joo. miten ei se ollut diesel-lenkkari, ei vitsi mä en muista. Se oli hieno nimitys, mutta Lasse siirtyy vähän bensamaailmankin. Pitää Joo. vähän opiskella, pitää saada laajempaa tietoa ja Aivan. ymmärtää eroja. Ja siellä ollaan tosiaan beta-testissä mukana. Semmoinen GDI Driver ohjalaite on tulossa ja kummastarilla. Mhm. Siitä mä olin vähän sanomassakin. Sen ympärillä on huomattavasti helpompaa. EKU-mastariin meillä on EKU, ADU ja PMU siellä yhtä lailla. Sain tosi simppelit sähköt. Mm. Ja sitten niinkö EKUlta ja PMU välille, niin siellä on niinkö Känväylä-asetukset, eli siellä on kaikki perinteiset polttoainepumput, moottoriin liittyvä data, niin siellä on niinkö esitäytetty se kän. Ja sitten voit vaan napata väylältä ne tiedot. Okei. Mutta taas tässä autossa, eikä kilpa-autossa se ei ole mahdollista, koska meillä on se Bossi EKU Joo. ja se kän asettelu on kokonaan erilainen. Mutta Miika on tehnyt sen työn niissä, että se on sen kasannut kaikki. Että on mahdollista. Niin, meillä on nyt kaikki. Joo. Täältä voidaan katsoa vielä, että mitä meillä on. Täällä on öljylämpötilat, moottorilämpötila, imulämpötila, lämpötila. Sitten täällä on ohjailijoiden sisäiset lämpötilat, niitä seurataan. Öljynpaine, pakopaine, polttoaineen korkea paine, suuttimen määrä, niin suihkutusmäärä, ennakko- ja turponopeudet. Joo. Tässä autossa on vain yksi ja sitten tuolla kilpa-autossa tietenkin on molemmilta ahtimia. Joo. Tällä hetkellä me ollaan hyvin tietoisia siitä, että paineista ja nopeuksista niin tietää, miten meillä ahtimiesäätö pelaa ja Kyllä. pystytään tapahtumissakin tehdä sitten muutoksia siihen ohjaukseen. Jep. Meillä ohjaus on toki, ne muutokset on manuaalisia ohjauksia pääasiassa, mutta Mm. kuitenkin. Kyllä. Pitäisikö meidän käydä vähän kahtoo läppärin puolelta tuota? Joo, vois. Käydään hakemaan Probben mukaan, niin Joo, katsotaan. katsotaan. Yes, mennään. Vähän hetken päästä. Jumisahan tuo, se on Mersu-moottori, totta kai se on jumisa, vaikka rautakangella vääntää. Mutta Trodolta osaat koodilla Black 50 yli 50 euron tilaukset ilmaisella postikululla. Sille menee. Ja täältä. Tuli jo. Kiitos! Käytin koodia Black 50 ja niin tuli ilmaiseksi. Ilmaisella toimituksella osaat. Kiitos. Esimerkiksi ylintä riviä kierroksia seuraamalla näkee hyvin mistä alkaa veto, on tuosta alkaa ja tuonne päättyy. Renkaan lämmitys on tuossa ennen tommonen. Pikku sahalaite. Sahalaite. Ei oo ihan niin korkealla kierroksilla pyörittelee siinä. Sitten hiiren rullalla zoomaamalla levittää tähän koko vedon. Sitten Gear Map. Tuolla aika alareunassa näkyy vaihetieto. Siitä katsoo 1, 2, 3, 4.
Sen jälkeen kierroksista näkee, se on kiihytys. Ja kun tulee toi monttu, niin siinä on käsijarrupaikka ja siitä alkaa vetoa. Tässä yksinkertaisuudessaan kaikki dataa, mitä me pääosin käytetään. Muutamia tietoja on, mitä ei ole lisätty tähän listaukseen. Kyllä sieltä saa pihalle. Saa pihalle. Pakolämpötila-anturi näyttää olevan hajalla, näyttää kiinteitä 840 astetta. Siellä on anturi. Ehkä parempi niin. Ehkä parempi. Ja tässä näkyy tuo polttoainepumppujen virrat, ahtopaineiden käyttäytyminen. Aika lailla. Joo, aika hyvin pystyy niistä tekemään päätelmiä, jos joku tökkii. Joo, siellä on ollut pakopaine- ja ahtopainemmittauksen johot ristissä, se näkyy, kun Boost Low näyttää isompaa arvoa kuin Boost High. Mutta se fiksattiinkin sitten siihen seuraavaan vetoon. Siinä on 3 samanlaista liitintä päällekkäin, siihen me pitää tehdä selkeämpi systeemi. Niin on. Värikoodata. Vähän riikoodata, joo. Mutta hyvin näkyy tää syöttötieto, että siellä ei kauan olla täydellä syötöllä, kun se saavuttaa rajoittaja aina ja sitten se rupeaa vetämään tää jumppausta. Tulee ihan siitä, kun kaikkea tehoa ei tarvita, se jaksaa pitää itsensä rajoittajalla ilman. Täällä on lopussa se hetken aika on täydellä syötöllä ja sitten se tulee hallitusti alas, kun se 6400 tuolla pyörii kierroksesta. Mitäpä tästä? Tämä tosiaan kilpa-autologia ja tämä PMU-soft. EcoMasterilla on lisäksi se Datamaster. Se ei ole mulle niin tuttu. Mä oon ollut pelkästään tää PMU käytössä, mutta nyt se SLK ja GDI Driver ja siinä on nyt sitten Emu Pro 8 Ecu, niin mä luulen, että se Datamasteri tulee tutuksi sen aiheen ympärillä. Aika paljon Lassella harjoittelemista. Semmonen kilpailtu alahan tämä on, että se on jännä, että niin kuin varmasti monelle on tuttua, mutta ohjelmointiin seppien kesken aina jonkun verran on kritiikkiä toisten suuntaan ja arvostellaan. Ja Täälläkin arvostellaan koko ajan toisia. joo, niin Roppen kanssa tulehtuneet välit, kun Niin ja. Miksi sä teet noin? niin vaikea ala. Saa nähdä. Meillä on toistaiseksi ollut hyvä tilanne, että vois vähän Samulia härnätä se sen kanssa ollaan tutu hyvin toimia ja saatu käydä siellä penkissä ja samoin kuin toki tämä ProTech-autohuolto ja Kate Ykkösillä, että siellä on tietäviä ihmisiä ja mielellään ovat jutelleet näihin aihealueista. Onko se sitten, kun me tullaan dieselimaailmasta, niin bensapojat on kavereita, että saa nyt nähdä, kun sotkenutaan itsekin vähän bensapuolelle. Niin Tuleeko niistä kovin äksyjä? niin, tuleeko niistä sitten äksyjä, että katsotaan, Samulilla ei olekaan juttua enää ensi kerralla, kun tavataan. Kahvi ei saa kertomaan. Ei kahvi. Eikin. Kyllä ilman muuta kaikkien kanssa pitää olla väleissä ja yhteisymmärrykseen pitää tehdä hommaa, mutta valitettavan paljon on skeneessä semmoista, että säätäjät meinaa vähän pilkata toisia, että koitetaan pysyä siitä hommassa erosta. Se on dieselipuolen juttuja. Onko? Joo. Kyllä mä oon kuullut, että sitä on molemmilla. Sitä on tosiaan dieselipuolella, mutta on sitä kyllä bensapuolella. Sama homma. Mutta kyllä tiedän paljon sieltä hyviä ihmisiä ja ylipäänsä kaikki, että se toisten kunnioittaminen on tärkeä tuossakin asiassa. Toimintatapoja on erilaisia ja miten asioita lähestytään ja jokainen tulee vähän erilaisista lähtökohdista, että kaikella on vaikutuksensa. Tästä EcoMasterista vielä semmonen hyvä puoli, jos mietitte, EcoMasterhan on niin hintatasolla, niin ne on päässyt niin kuin tällä videolla aiemmin näytetty, niillä on omia tuotantotiloja, ne tekee itse piirilevyt ja todella paljon itse ohjelmistokehitys. Siellä on työntekijöitäkin on jo aika lailla. Niin se on niin kuin hintaluokassaan edullisessa päässä. Mutta silti mitä on jutellut eri käyttäjien kanssa, niin on tosi tykätty. Että pitää muistaa, että jos mennään niin ihan korkeaseen hintaluokkaan, niin mitä mulla on tiedossa, siellä on Motec ja Bosch Motorsport sitten omassa luokassaan. Et jos katsoin näitä niin oikein ratavehkeitä, mitä ajetaan GT-luokkia, niin siellä on Bosch-ekut sitten aika lailla käytössä. Motec on toinen. Onhan meilläkin Bosch-eku. No, on meilläkin jo Bosch-eku, mutta siellä lisätään vähintään niin 1-0 kaikki summiin, mistä puhutaan. Se on niin valtavan kallista.
Mutta EcoMaster on tullut markkinoille ja siellä niinkö sanotaanko semmonen asiakaslähtöinen ja harrastajaystävällinen, että kyllähän niilläkin on hintalappu, pitää ymmärtää, että kehitys maksaa ja komponentit ja takuuhommat pitää olla kunnossa ja sillä lailla. Sitten semmonen asia, että jos mietit vaikka PMU-hankkimista, niitä on sitten niin kuin EcoMasterin hintaluokassa on Linkki, Max Ecu ja EcoMasteri. Niin se mikä on tänä päivänä hyvä, että esimerkiksi tämä EcoMasterin käyttäminen onnistuu, vaikka sulla on jonkun muun valmistaja Ecu, niin voit silti käyttää PMUta EcoMasterilta. Että ne känväylät on täysin yhteensopivia, sitä dataa saa siirrettyä. Mutta pelkästään EcoMasterin näppäimistöäkin voit käyttää, vaikka on eri ohjelaite. Esimerkkinä tiedän vaikka tämä Kamula-auto, mitä on ollut kunnia saada ruuvata ja päästä ajamaankin Oton Bemaria M104, niin siinäkin on Max Ecu ohjeella Ecu ja EcoMasterin näppäimistö ja näyttö. Niin se on hyvä, että niitä pystyy käyttämään ristiin. Roppellakin pitäisi Väyrysen tietenkin saada. Ei kai vielä. Se on magia. Temikin kanssa. Magia, kun pääsee sulakkeesta eroon. Niin joo. Ja eikö se ole 123, ei yhtään ainutta sulaketta kuin autossa. Niin. Onhan se magia. Oo. Niin onhan semmonen kaverille tulos. Matiakselle. Jaa, läppät. 190. Kyllä vain. Siinäpä on dataa ja vähän juttua tästä aiheesta. Laittakaa kyssäriä ilman muuta aiheen ympäriltä ja Niin jos sähköpostia, niin saadaan vastaan. Niin kyllä. Mitä pystytään. Meillä on täällä nörttinurkassa on kyllä tekemistä. Jep. Kovasti harjoitellaan kaikenlaista. Pitääkö sitten ottaa, että cut! Samalla kun nappasin, niin tuli viesti. Niin tulee. Hellerenen Tomilla, että 8 minuuttia.